Sitten olisi kahvanvaihto tämmöiseen osittaiseen karaan. Eli kara ei tule koko matkaa tänne, eli me ei suoraan saada sitä kahvan muotoa. Tähän on muutamia tapoja. Tässä on tehty yhdestä kappaleesta tämä alkuperäinen. Voisi ehkä tehdä parikin kahvaa eri tutkintolinjoja. Tekee sellaiset, että ne saa irti ruuvikiinnityksellä. Voi vaihella mielen mukaan sitten. No, lähdetään sitten purkamaan. Tää pitäisi olla aika suoraviivainen homma, kun on valmiiksi jo aika hajalla. Koitetaan mahdollisimman ehjänä saada talteen. Joku täällä ahistaa nyt. Noin. Tämäkin tästä vielä liimalla saada ehosteltua. Ihan kuitenkin muuten hyvän tuntuinen kahva.